Elikkä itse olen Tatu Ahponen, niinku nokkelimmat pokkelimmat teistä saattoi jo arvata tämän lipun perusteella. Olen vasemmisten nuorten edustaja, eli Tampereen vasemmisten nuorten puheenjohtaja. Ehkä saimme mukaan. Olen jo pitkään vastustanut itse asiassa koko pienoksi poliittisen elämäni internetin kahlitsemista. Lähemmäksi suuta! Internetin kahlitsemista, tiedon kahlitsemista, kulttuurin kahlitsemista. Ja, mutta nyt näyttää ensimmäistä kertaa oikeastaan siltä, että voidaan saada silleen konkreettisesti voitto. Tässä on voitto itse asiassa niin kuin ihan näköpiirissä. Eduskunnassa monista puolueista on tullut kritiikkiä kyseenalaisesta aktasopimusta kohtaan. Vasemmistoliitosta, vihreistä, perussuomalaisista. Ja nyt eduskunta on väliaikaisesti pistänyt aktan ratifioinnin jäihin. Eiköhän se anneta sille nyt ainakin pienet. Mutta tällaisessa asiassa jäihin pistäminen ei suinkaan ole lopullinen voitto. Akta on edelleenkin zombin kaltaisena haahuilee ympäri Eurooppaa. Se on saanut kautta Euroopan vastustusta. Puolan parlamentissa laitettiin nämä maskit päähän, kuin fucked maskit. Ja tämä oli sellainen asia itse asiassa, mikä mullakin kiinnitti huomioon tähän sopimukseen, että mä olin niinku keskittynyt esimerkiksi tähän tekijäoikeusvaliokunnan lausuntoon, mutta akto vaikutti vähän sellaista, että hei, no sehän menee nyt silleen läpi, että mitä tässä nyt oikeastaan enää taistelemaan. Mutta sitten alkoikin näyttää, että se ei olekaan menossa läpi. Kautta Euroopan on vastattu mieltä aktaa vastaan. Jokainen tällainen mielenostus tuottaa kuvia, materiaalia, blogitekstejä, jotka antaa lisää varmuutta kautta Euroopan ja kautta maailman siitä, että tiedon vapaus voi olla saavutettavissa, että tällaiset sopimukset voidaan estää. Ja ehkä joku päivä tämän kyltin viesti on vielä totta. Mutta sen puolesta, ja kiitos kaikille osallistujille vielä, annan nyt mikin seuraavalle puhujalle, joka käsittääkseni tulee vihreistä. No niin, päästään jatsomaan pienen teknisen säädön jälkeen. Mä oon tosiaan Olga Haapohja ja toimin Tampereen vihreiden nuorten puheenjohtajana. Lähemmäksi mikrofoni. Kaikki menee. Tampereen vihreät nuoret vastustaa aktaa sen takia, että aktan vastustaminen on kaikkien vapaasta yhteiskunnasta välittävien huoli. Vapaa internet on tällä hetkellä uhattuna. Aktan valmistelu ei myöskään ole ollut avointa, vaikka väitetään, että avoimuussäädöksiä on noudatettu pilkun tarkasti. Euroopan parlamentti on joutunut tekemään työtä saadakseen ne nähtäville. Valmistelun avoimuus on demokratialla ensiarvoisen tärkeää. Suomessa pitää siirtyä radikaalin avoimuuden aikaan, jossa mahdollisimman paljon tietoa tuodaan mahdollisimman avoimesti esille. Kaikki paikat, joissa päätöksiä tehdään, on tehtävä julkiseksi ja netissä striimattavaksi. Internettiä ei saa rikkoa. Sen sijaan, että demokraattisen internetin peruspilarit murskataan tekijänoikeuksien vuoksi, tulee kehittää muita ansaitsemismalleja. Internet ei ole pelkkä viihteen välitysväline, eikä sitä sellaisena tule pitääkään. Internet ei ole sitä varten, että suuryritykset tuottavat viihdettä aivottomille kuluttajille. Internet on sitä varten, että jokainen meistä voi olla sekä tuottaja että kuluttaja. Ennakkosensuuri ei kuulu internettiin, eivätkä jättimäiset rangaistuksena käytettävät vahingonkorvaukset kuulu Suomeen. Vapaan internetin ja vapaan yhteiskunnan puolesta pysäytetään akta.